Tervetuloa uuden videopariin. Eilen illalla vaihdoin tuossa tuohon Crowniin noin kesärenkaat ja tänään mulla olisi ajatus lähteä sillä töihin ja huuhdella se. Siinä olisi nyt kesät alla ja todella tyylikkään näköinen noilla 20-sillä vanteella. Kelit on ollut nyt tosi hyvin plussa puolella, sulaneet kanssa aika hyvin täältä pikku teiltäkin. Tiputin kamat tuohon sisälle ja otin tuosta avaimen ja käyn nyt tsekkaamassa ton hallin pesumahdollisuudet ja uhtaistaan toi Crowni. Täällä nurkan takana on tää halli, missä on sitten pesumahdollisuus. Joo, eli yksi kolmasosa tästä hallista on niinku pesupaikkaa ja otetaan seuraavaksi tähän. Nyt on saatu ihan vaan huuhdeltu ja mä nappaan sen seuraavaksi siitä pihalle ja käyn nappaa sen esittelyvideo tästä tosiaan. Ja joo, tuli sit paljon parempi mitä se äsken oli. Se oli se huuhtelu siinä. Esittelyvideo nyt napattu ja mä nappaan tän tonne parkkiin. Sitten niitä työhommia kimppuu. Päivä tässä kerkeskin vaihtuu. Tänään on sunnuntai ja mä lähden käymään tuolla Hyvinkäällä. Tossa tulee yksi, joka olisi Crownista kiinnostunut. Tulee Tampereelta Hyvinkäällä junalla ja mä käyn näyttämässä tuota Crownia sillä ja katsotaan, onko se sitten kiinnostunut autosta. Mahdollisesti sitten ensi viikon puolella luisi ostamassa, jos tää auto on semmonen, mikä sillä on fokusessa. Tallineesta nyt on tehty lumitöitä sillä, että ton pitäisi sulaa tossa ensi viikon aikana ja sit tossa niinku tie vapaana tänne. Niin tota, katsotaan päästäänkö Chaseria sitten kokeilemaan, kun tieto kuivat ja Markki pitäisi saada maalaamon puolelle tässä pikkuhiljaa. Mut joo, mä lähden tästä nyt matkaan. Kävin postin kautta sitten hakemassa paketin. Tilasin tota kiillotustuotteet.fi kautta autotalliin valaistuksen. Eli tuosta näette, että minkälainen setti olisi mahdollisesti tulossa. Tää asennetaan tuossa myöhemmin sitten yhdessä ja katsotaan minkälainen kokonaisuus sitten tulee tuohon autotalliin. Se saa jäädä siihen hetkeksi odottamaan ja katsotaan missä vaiheessa tää asennetaan. Uusi työviikko taas alkoi ja mukavasti lähti tää viikko käyntiin. Tein äsken kaupat tästä Toyota Chaserista, mikä tässä taustalla on. Ja sitten myin tuossa etänä yhden Toyota Crownin hybridin 200-koppasen, mikä on tuolla Kaarina-toimipisteellä. Ja sen mä sitten luovutan asiakkaalle toukokuun alussa. Siisti kokonaisuus tää Chaser. Tää käytetään vielä huollon puolella ja sitten luovutetaan kautta vaihdetaan asiakkaalle alle. Päivä vierähtikin äkkiä töiden parissa ja sain myös tänään kaupat lukkoon siitä Crownista, mikä mulla tuossa pihalla on. Huomenna sitten menee uuden omistajan matkaa. Nyt mä oon hetken aikaa ollut tallin puolella. Mulla on tuossa työn alla takakaarien mankelointi. Tuolta puolelta mä oon aloittanut ja tää puoli olisi vielä edessä. Elikäs täältä kun vilkastaan, niin toi pokkaus, se osuu renkaaseen. Elikkä se käytännössä tällä hetkellä makaa sitä vasten vähän. Sitten kun me tullaan tänne puolelle katsomaan, niin sinne on tehty tilaa, eli tänne mahtuu ihan sormet väliin. Niin tota, se on oikein hyvä. Tää puoli on niinku mankeloitu. Ei nappaa rengas ollenkaan kaareen kiinni. Tää toinen puoli olisi vielä edessä. Elikkä tohon kun laittaa nyt sormet, niin tohon se nappaa heti ekana. Ja ei mitään toivoa, että tonne väliin menis. Tänne asti se makaa. Eli kaarimankelilla mankeloin senkin puolen sitten. Ja tää puoli olisi nyt niinku tehty ja tänne mahtuu hyvin sormiväliin ja se on mankeloitu. Ei nappaa enää tuohon kaareen kiinni.
takakaarien osalta tämä markki on tehty ja 2 viikon päästä tämä menee ylimaalattavaksi ja jää sitten nähtäväksi, että minkälainen siitä tulee. Nyt on täällä puolella nuo kyseiset vanteet, mitä viime videolla sovitettiin, ja täällä puolella on myös ja helmaa siellä paikallaan. Ja joo, rupeaa hommat käymään nyt vähin ennen maalausta. Siinä olikin pikkuhomma tällä päivällä. En tee nyt enempää, tilattiin pizzat, menen nyt syömään sitä Inkon kanssa. Ja sen jälkeen sitten varmaan hetken aikaa katsoa jotain leffaa ja nukkumaan. Huomenna taas työpäivä ja katsotaan mitä muuta saadaan aikaiseksi. No niin, nyt olisi Crowni menossa uudelle omistajalle. Eli kaupat siitä tehtiin ja asiakas lähtee rullailemaan. Ai että, on kyllä hyvän näköinen ja hyvä kuulonen peli. Onnittelut uudesta autosta ja tervetuloa JDM-maailmaan. Itse jatkan sitten töiden parissa. Työpäivä takana ja tulin tällä duunin akualla. Kävin hommaamassa tämmöistä lähemmäs sorkkisvannetta vastaavat vanteet. Ja tossa on noi renkaat, mitkä oli silloin Skyllän alla. Niin tässä on sitten vannesetti kyseiseen Skyllään, mikä on siellä Jeren luona. Aika pitkälti samantyyllinen vanne, mitä 3.3. GTR on. Niin nää menee sitten siihen Skyllään. Siitä saapui sitten tänään toi mun tilaama paketti. Siellä on Markin takapuskuri, Chaserin levitykset ja muuta pientä osaa. Ja seuraavaksi avataan tää tässä. Keli on hyvä, joten se voi avata tässä pihalla, niin ei tarvi lähteä kömpiä tuolta lumihankeen pitkin. Katsotaan mitä täältä nyt paljastuu. Suojattu ainakin on. Tässä on yksi pikku paketti. Täällä sitten noin Chaserin takakyljet. Siitä ensimmäinen kylkipala. Tuo on oveen tuleva. Siinä on toinen oveen tuleva. Sitten nämä itenne takakylkipalat. Näitä mä en tänään sovita millään tavalla. Tai en tiedä, katsotaan. Toinen. Sitten on tää ite markipuskuri. Sitten mä otankin tän puskurin tosta tonne tallipuolelle ja menen saman tien sitä sovittamaan. Nyt näyttäis ainakin, että ois niinku oikee puskuri. Ja nää mä vielä tohon toiseen taloon. Ja nostettu siihen. Tossa on semmonen niin sanotusti kulma. Ja tossa toisessa se on ihan suora. Eli siinä ei oo tommosta helmaa niin sanotusti. Nyt mä mallailin tohon ihan vaan puskuriin silleen teipellä paikalle. Laitan umpiot muodon vuoksi ja sitten noin lipat tohon. Hahmottaa vähän, että minkä tyylinen siitä on sitten tulossa. Sitten kun saa vaan värin päälle ja pääsee autoa kasaamaan, niin tästä tulee kyllä herkkupeli. Tänään on niin hyvä keli, että mä kelasin, että mä otan nyt ton Chaserin tuosta tallista pihalle. Ja katsotaan, jos mä kävisin ihan pienen lenkin kokeilemassa. Niin paljon tässä jo on niinku ajofiilistä, etteikö mieli käydä testaa. Tästäkin on nyt väylä niin sanotusti sulannut. Kamera-akkukin on vähän loppu. Katsotaan saadaks me tästä mitä otettu. No niin, siitähän se starttasi ja seuraavaksi ulos. Niinku pihalla käynnissä ja laitan tuon puskurin paikolleen ja käyn kokeilemassa tien päällä snadisti. Vedin noin konepelli pikakiinnityksen kanssa tuohon kiinni. Siitä mä en sen tarkemmin video ottanut, kun on näissä aikamoinen työ myös tehdä. Noin on auki. Ne on ihan lukolliset ja eli ne saa sitten avaimella tosta lukkoa. Ne tuli värketty siihen.
sanoa. Nyt olisi puskuri siihen laittu paikalleen ja käy pyörähtää ihan pienen lenkin tossa ja katon, että tuntuu normaalilta. Tänään on hyvä keli, sit tuossa tiedossa vissiin aika monta huonoa keliä, sataa, räntää ja näin edespäin, mutta nautitaan ihan hetken. Tää video tosiaan jää tällä kertaa tähän. Mä kiitän kun katsoit videoa, niin laita kanava tilaukseen, jos haluat nähdä jatkossakin meikäläiset tekemistä ja ajokausi alkaa pikkuhiljaa. Ja tykkää videosta, jos tykkäsit ja laita kommenttia alas, jos jäi jotain mielen päällä. Nähdään ensi viikolla. Moro!